Ja näin mennään sitten hetken aikaa 4-4 vastaan. Nopeasti kuitenkin Teemu Suhonen tulee paikalle. Siinä on se rikkinäinen mailla myös vähän haitolla siinä viivan tuntumassa, kun pienestä kulmasta yritys jukuripelaajat tuulettavat maalia. Missä se sitten lopulta on? Peli on joka tapauksessa vihelletty poikki. Tuuletukset kuitenkin aika nopeasti vaimentuvat. Mennäänkö tässä sitten puhelimeen? Se on aika merkityksellinen asia, kumpi tässä tulee nimittäin. Jos jukurit tästä pääsee maalinpäähän, kyllä puhelimeen mennään ilman muuta. Se on selviö tässä tapauksessa. Joten nyt eletään kyllä jännittäviä ja mielenkiintoisia hetkiä. Pienestä kulmasta tulee tuo yritys, Miika Roine, jukurikapteeni. Joonas Kalliola nostaa saman tien kädet ylös, että tämä on maali. Mutta nyt Jari Leppäalho, Jouni Saukkonen tekevät ratkaisun, että mennään puhelimeen. Ja tästä nyt on kyllä aivan mahdotonta sanoa, että missä se on. Ei maalia, siinä se lopulta tulee, Jari Leppäalhon näyttö.